Vektoreiden välistä pistetuloa voidaan käyttää kätevästi hyödyksi, kun tutkitaan kahden vektorin välistä kohtisuuruutta. Esimerkiksi pisteen P etäisyys suorasta L on lyhin matka pisteestä P suoralle L. Jos merkitään pisteellä X sitä pistettä suoralla L, joka on lähimpänä pistettä P, niin huomataan, että suora, joka kulkee pisteiden P ja X kautta, on kohtisuorassa suoraa L vastaan. Vastaavasti pisteen P etäisyys tasosta T on lyhin matka pisteestä P tasolle T. Jos merkitään pisteellä X sitä pistettä tasossa T, joka on lähimpänä pistettä P, niin huomataan, että suora, joka kulkee pisteiden P ja X kautta, on kohtisuorassa tason suuntavektoreita vastaan. Esimerkki 1. Laske pisteen P etäisyys suorasta, joka kulkee pisteiden A ja C kautta. Piirretään tilanteesta kuva, joka helpottaa ratkaisun hahmottamista. Merkitään kirjaimella X sitä pistettä suoralta, joka on lähimpänä pistettä P. Vektori Px voidaan nyt ilmaista muodossa vektori PA plus t kertaa vektori AC. Lisäksi vektori Px on kohtisuorassa vektoria AC vastaan, eli vektoreiden Px ja AC välinen pistetulo on 0. Sievennetään jälkimmäistä lauseketta hieman. Sijoitetaan vektorin Px-lauseke alempaan lausekkeeseen, puretaan sulut ja ratkaistaan yhtälöstä haluttu luku t. Muodostetaan vektorit PA ja AC. Lasketaan vektoreiden PA ja AC välinen pistetulo. Lasketaan vektorin AC pituuden neliö. Sijoitetaan arvot yhtälöön, jolloin saadaan t:n arvoksi 1,6. Pisteen P etäisyys pisteiden A ja C kautta kulkevasta suorasta on yhtä suuri kuin vektorin Px pituus. Lasketaan vektorin Px pituus. Siis pisteen P etäisyys pisteiden A ja C kautta kulkevasta suorasta on 5,7. Esimerkki 2. Laske pisteen P etäisyys pisteiden A, P ja C määräämästä tasosta. Mikä tason piste on lähimpänä pistettä P? Piirretään tilanteesta kuva. Merkitään tason pistettä, joka on lähimpänä pistettä P, kirjaimella X. Vektorille Px saadaan nyt esitys. Vektori Px on yhtä suuri kuin vektori PA plus s kertaa vektori AP plus r kertaa vektori AC. Lisäksi vektori Px on kohtisuorassa tason suuntavektoreita AP ja AC vastaan. Muodostetaan vektoreiden PA, AP sekä AC lausekkeet. Ja sijoitetaan ne vektorin Px lausekkeeseen. Sijoitetaan vektorin Px-lauseke alempiin lausekkeisiin ja sievennetään lausekkeita hieman. Saatiin muodostettua kaksi yhtälöä. Koska molempien pitää toteutua samoilla luvuilla S ja R, tulee niiden selvittämiseksi ratkaista yhtälöpari. Kerrotaan ylempi yhtälö luvulla -7. Lasketaan yhtälöt puolittain yhteen, jolloin saadaan eliminoitua muuttuja R. Ratkaistaan muuttuja S. Sijoitetaan S ylimpään yhtälöön ja ratkaistaan muuttuja R.
Pisteen P etäisyys tasosta on yhtä suuri kuin vektorin px pituus. Sijoitetaan S ja R vektorin px-lausekkeeseen. Ja lasketaan vektorin px pituus. Siis pisteen P etäisyys pisteiden A, B ja C määräämästä tasosta on noin 11,8. Tason piste X voidaan laskea paikkavektorin OX avulla. Vektori OX on yhtä suuri kuin vektori OP plus vektori PX. Lasketaan paikkavektori OX. Pisteen X-koordinaatit voidaan lukea suoraan paikkavektorin OX-kertoimista. Tason piste X on siis lähimpänä pistettä P ja sen koordinaatit ovat seuraavat.